Terve! Hattupia. Ensimmäiset pitää sanoa, että näin ei sua tehdä. Minä tein ihan sillä, että on varoittava esimerkki. Näin ei saa tehdä, että liivit on tuossa. On niin kuuma tuli tuossa. Kuuma tuli, että arvelee heitä tuohon. Kun tässä nyt ei tää merenkäyntikään oo hirveen kovaa. Että. Ei iske kuhaa. Tämä pitäisi olla hyviä kuhapaikkoja tässä tämä selkä. Ahventa yritin tuosta ahven paikalta muutamaan sain semmoisen hyvän kokoisen ahvenen. Tai ei oo isoja. Hauki oli kiinni digissä. Oli vielä tässä vavassa, tuossa heikossa vavassa. Se sukelteli monta kertaa vaikka minne päin ja ennen kuin karka. Just kaksi syöpi noista ahvenista kun paistui. Haukkeahan sitä varmaan nyt saisi, kun olisi haukipaikoilla veteleisin vähän syvemmässä. On nämä uistimet aika pinnassa, saattaa olla vähän liian aikaista puhalla. Mulla oli tarkoitus koitella tuosta noita. Mäpäs vaan tuonne. Tuo otti tuohon surnuun uistimeen noita ahvenia. Mulla on nämä nyt vielä nämä perulleeksi uistimet mukaan. On väitä kalastavassa. Ahvenet ottaa ärhäkkään tuohon. Noin pieni uistimet. Noin surnuuistimmi ottaa ahvenet aika hyvin. Mä tuossa luopialla vaan pyörin, niin siitä iski. Tähän kiekka ja lähdetään pois päin. Annan tuohon haukin rannalle. Nämä uistimet ei ui kyllä syvässä. Mä uipin aika matalassa. Auelle pitäisi uida vähän syvemmässä. Eipä noita haukia juuri kaipoisi. Se on ollut nyt syvä aika rajusti. Jää nyt enpäs tuonne takaisin päin. Tuossakin syvänteen reunassa ne kuvaatte. On kyllä nyt varmaan tuolla. Tässä ei hirveen syvää ole. On varmaan tuolla syvänteessä muikun syönnissä nyt puha.
aika hitaasti vien nyt. Varmaan pitäisi odotella vähän myöhempää kuhaa. Silloin joku uisteluvene tästä mäen tuonne. Paljon oli kaloja ja tuossa kun katsoin täällä luottaa, meillä on niin tuossa luodon vielä. Kävin ne tutkimassa tuota jikiä, mutta en tiedä tuo jiki, onko se oikein. Joo, se tuota siskon mies jätti näitä, että koettele kuhaa, kuhoa näillä. Minä en ole näillä jikilöillä paljon kalastanut. Sanoin, että koettele. En tiedä, saattaisi olla tuommoiset ihan hyviä. Mut tuulo on vähän liikkoa, ei pysy tuossa. Tämä valakkeeseen ottaa ahven, joten tämä on vanha malli jo. Tähän otti se hauki tuolta luodon pieltä. Nyt näitä päitä on hirveti, tuolla on kaksi laatikussia. Tarkoitus oli nyt kokeilla tuossa, missä ne kuhat on, asustaa tuossa. Sano, että joku saapi siellä Kuopion puolessa, niin hirveän hyvin kuhia, niin se laskoo sinne, kun luottamessa näkyy, missä ne on ne kuhat siellä, niin se laskoo sinne niihin kohdalle. 9 metrissä ne vielä usein on tuossa. Ja siinä ruppee onkimaan, niin sanot, se sopi aika hyvin noita kuhiin. Mulla oli nyt tarkoitus kokeilla, mutta on mulla tuossa kyllä, joka yltää pohjaan riippanaru, että pysyisit paikallaan. Niin. Mut rupes tuulemaan jonkun verran, niin ei kehto. Sattaa, että se ei piettuu riippanaru. Kuppeille, jos se siinä on, asustaa kuhia. Sieltä se oli iskenä sisko, kun tuo tyttö kävi miljoona videon kanssa siellä. Tuosta ne oli saanut yhden hauen tuosta nimenkären kohdalla. Ei oo hanakka iski. On tuossa jo kyllä paisti tuossa, missä ahvenissa. Tuossa on isoja ahvenia, joskus saapii tuosta luodon. Siinä asuu sitten. Tää on tuossa vanha luottain. Silloin on hyvä näkö, syvyydet ja kalat. Ja näköhän tänne, kun en ole tätä kokeillutkaan tuolla uisteluanturilla, että näköhän tässäkin tietysti. Mulla on tuo pilkkianturi nyt tuossa mukaan. On täällä mukava olla, vaikka ei tule kalojakkaan. Hieno on ilmi. Pyräyttämme tässä luodon kuppeella. Tuossa alkaa se syvänne, jossa ne muikut asusta. Nyt se varmaan kävisi muikku.
pitäis kai uistella vähän pidempään, mutta en minä kertoo ennen vielä hyvin kauan. Mulla on tyroksilaatikko, jossa on jääpulloja, mutta siellä säilyy kyllä kala. Kaikki juo vettä. Vesikki kohta loppuu. Otin vähän liian pienen puun. Onko täällä... Täällä on muuten kylmä. Se sen verran nuo jääpullo antaa tuota. Kylmme. Heille olivat uistellut haukkeen nuo velimies kaverisakkansa huovilta. Ne olisi saanut 2-3 kiloa haukkeen. Sitten noin velimiehen vaimolla on oli pannut siinä mökillä niin katiskan laiturin piasta vaan vettiin siihen. Niin oli ollut siinäkin 3 kiloa hauki. Yrättäväs vielä tuosta. Mä uipin kyllä vähän liian matalassa hauen. Olisi varmaan ollut mikä karkas, niin 1,5–2 kilon välillä. Tuossa luodolla. Ei paljon tuulikkaa viilennä. Ja viette pikkusen nappi. Minä olen sillä tottunut uistelemaan sen vanahan luottamme. Ei tarvi kun näkyä vaan syntyvän. On mulla kyllä tuo nyt on tuo uisteluanturi. Nyt jäännetään lähettää maan vartta poispäin. Aika pitkällä nuo uistimet. Onko tää appeutta, että tullaan? Nyt on niin paljon tullut aukkeen kyllä, että syötyä. Mennäpäs lähempään rantoon tuossa, niin jos sieltä vaikka hauki iskisi. Tässä on semmonen kivikko tässä. Nyt jo pikkuhiljaa, se on pitkään syönyt hauki nyt.
kohtaan pikkuhiljaa olet alatko. Taas pitää mä taukko. Siellä on uisteluvene. Tappoo. Ei pitäisi ottaa sen verran matalassa uudessa. Onhan ne joskus kuhat sielläkin matalassa, ei se ole pelkästään tullut. Ei se pohjaa, mitä se on. Ei tässä kyllä syvveekään ole. Annaan vasta pikkusen syveä. Huipi sen verran matalassa, että ei ne pitäisi pohjaa. Lokki on siinä yksinäinen lokki. Tuli sit semmonen kilo auki riittäisi tuohon. Keskellä se leikkee uistelua. Tuo uisteluvene. En tiedä onko noin sitten suonut kuviin. En ainakaan minä nyt suon. Rattoja pitää. Otan ne kalat tuollakin. Isot havet tuollakin selälle. Jos kuhoo tällä syvemmällä uistelua, niin tullaan usein pieniä haukia. Kivi, mulla nyt mikä? Kalaa. No niin, siellähän se on. Tuntuu olevan semmonen, että otettapas räikkä huutta. Tuolla se on tuu räikkä. Piti olla kuitenkin aika tiukalla tuo. Olisit tuota kuhaa.
Ei tuu. Vieläkö siinä on? Ei mua. Mua on aika pitkällä nämä. Vieläkö se tuu? Nyt temppas. Ei kuhaa tuolleen temppas. Minkä kokonaan? Onhan se tietysti jonkun. Ei tämä nyt hirveen iso ole. Oli se niin löysällä tuo. Löysällä tuo. Nyt se menee kuitenkin myötä tuo. Löysällä tuo. Nyt se on liian tiuka. Nyt se karkkoo, mutta karatko. Löysällä oli tuo jarru, niin se tuntui, että se on iso. Löysällä tuo jarru, niin se tuntuu, että... No nyt se mä pieni. Tuntuu, että se on isompi kala. Se oli pettymys. Se oli pettymys, kun oli niin löysällä jarru. Kummasti viepi, vaikkei oo iso kala. No katohan miten viepi, vaikkei oo iso. Pakko tämä nyt on yli kiloinen. Eihän se noin vetelisi. Ei taida olla iso. On tähän yli kiloon. Onhan tämä nyt ilmaksi. Näytti niin pieneltä kehveli. No nytpä siinä onnittuta kalloa riittävästi. Onhan tämä nyt. Miten se näytti niin pieneltä? Tuossa veissä. Isoja kaloja jos tottuu sua. Isoja kaloja jos saapi, niin ne näyttää sitten pieneltä. Saapi olla pari kiloinen. Onhan tämä yli puolen kanssa. No nyt tätä läpäistä minun tämä laatikko. Pakko saan panna tuonne. Kun se... Tämä on vähän liian pieni tämä. Mulla on tämä... Tämä. Laatikko. Ei tänne tämmönen isompi kala. Sovi. Pien on, pitäis tota ainakin hauen kalastuksessa, ahvenen kalastuksessa tuomannina, mutta
hauen kalastuksessa niin on pikkusen pieni tuo laatikko. Nyt se tullaan sieltä ulos. Ja iso tuo laatikko. Terve! Tuli nokkataimen. Nokkataimen tuli tuosta. Uistelin vielä näillä ja pitää näillä uistella useamman kerran näillä. Mä hyvin uin. En minä nyt laske, kun muutaman metrin ja tuosta pitää kokeilla ja vielä vähän ja lähtee pois tätä kalloa tuossa on. Ei se. Tuon verran pannaan tuonne ja tuosta uistellaan vähän. Tuota. Tässä ei ole syy. Tässä on matalaa, mitä mä näen. Pannaan tuotakin jonkun matko. Kyllä se heti ruppaa ottamaan, kun tuolta selältä tullaan tänne aukipaikoille, niin auet. Vaikka nämä ei syvässä uikka. Nyt ollaan kyllä aika matalassa seurassa. Joo.
uistelussa, mutta ei tullut kuin kuhia, ei kuhia kuin haukia ja ahvoja. Käsittiköhän se kaveri, mikä on nokkataime. Jos se kuuluu. Minä opin sen nokkataimenen nimen, kun minä olin Ruunalla uistelemassa ja sain semmoisen 2,5 kilon hauen siitä lahukasta. Kaveri huuti rannalta, taisi tulla nokkataime. Silloin minä kuulin ensimmäisen kerran tämän nokkataimenen. Minä sanoin, että nokkataimen tuli. Tuolla toki uistelukaveri kuuli ensimmäisen kerran sen nokkataimenen. Nostetaan uistimet pois. Tää haukiuistelumatko ei tullut nyt kun joku 100 metriä. Parisattoa metriä. Tuossa on se luoto, missä minä olin pyörimässä noita. Minä vein vaan noita uistimia sen luo ympärillä, niin siitä nuo ahvenet otti. Siinä kun muutaman tunnin veteilisin, niin siitä saisin varmaan ahvenia, isoja ahvenia. Tänne pääsee nyt lämpö, kun tuo on tuo nokkataimen niin iso, että ei täältä ole sopia. On tyroksilaatikko. Mä nähän vielä tuon mustan merkin pöntön ohi. Mä panin siihen luodon merkin. Niin luodon yritin panna, niin se tuuli niin kovasti, se meni se luotomerkki 100 metriä siinä. Mä nähän tuon rannan ja tuon merkin välistä. Siitä oli iskenä tytönmiehelle ja miljoonavideoille se 9 kiloa 300. Ei, paljonko se paino? 9 kiloa 300 painava hauki. Se muutama päivä sitten. Milloinko se on? Onhan siitä jo viikko, eikö siitä ole? Sekin oli se oli hajonnut se uisti ihan totaalisesti. Oli ne langat tullut ulos sieltä koukkujen kiinnityslangat. Vaan ne mennyt rannan puolelta vai tästä luoja tuon välistä. Tuon merkin jälkeen me nostetaan uistimet pois. Ja lähdetään kotirantaan. En tiedä, että kummalta kohan puolella se olisi iskenä tältä rannan puolelta vai tieltä se iso hauki. Me nyt mennään tästä rannan puolelta. Siitä se meillekin iskee nyt se iso hauki. Se on isompi vielä. En ole erehtynyt uistimella suomaan kuin 80 kiloa 600 painoa. Iski. Ei ollut puhetta, onko tältä puolelta vai tuolta. Mikä se näyttää, kun nuo hauet niin pieniltä tuossa veissä.
vedessä ja sitten kun nostaa, niin ne on yllätys isompi. No ne, semmonen homma oli nyt. Nyt tota... Tuossa oli kun eilen illalla velimies oli uistellut, niin tuon kotirantaan tulossa olivat, niin ruvenneet uistimia kelloamaan ylös, niin siitä iskennä 3 kilohaa. Sipelureks antoi haume. Sipelureks antoi tuon haume. Surnui antoi ahvenia. Siinä tarkoituksella... Jää vielä pitää tutoin. Tarkoituksella ahvenia yritin. Meinä sitten en muuta tarvihekka, kun saisin niitä ahvenia, mutta olisi pitänyt olla tuota matoja. Siitä joskus saapi isoja ahvenia mato-ongella. Matoja ja mato onkin tietysti olisi tänä kansana. Nyt on viimeiset hetket iskeä kalaa. Lämmin on. Nyt on myöhäistä. Ei päässy kalat pois kylmästä meistä. Mulla on tätä materiaalia. Sikkiin loppu. Pakko kumikengät unohtu vielä lähtössä, niin piti ajoa hakemassa. Kun ei tuosta rannalta pääse. Ei venettä saa. Mä nyt telaan pistin tuonne vähän eteenpäin.